Seinältä alas. Väärä puoli. Hei. Nyt piirtää tälleen näin kiinni, ota tällaisen kiinni ja sit käännät. Noin. Hei. No joo, vähän kun toi teräs, niin toi teräs mua. Hei pojat, ei tönitä. No joo, mitä toi teräs mua? Ihan sama kuka tönäs, enää ei tönitä ketään mihinkään. Niin mun tahti siinä. Noin, hyvä. Ja hoppee. Mitä savuketti? Hyvä, Just hyvä. toi, jätä siihen vaan. Hienoa. Se on mun. Laitit ihan hiljaa. Aha oikeelle. Siitä. Hyvä. Loistavaa. Ja sitten Niinpä toi kuluttaisi kaasun koko ajan. Niin kuluttaa. Ei kurkita. Nyt ei saa kurkkia sinne enää ollenkaan. Nyt sä näet sieltä mistä se on. Lähtäisi valai. Joo. Näin. Kiinni ja sitten otat tällaisen. Eiks Pete osaa? Et osaa. Sä heität sen vaan tälleen. Sillä se lähtää taivaan. Pete vahingossa tippaa. Ei laiteta tuolle tuplana vaan käännetään sitä. Pete vahingossa tippaa. Pete laittaa tupla. Ei kun Pete osannut. Kala. Eikä siihen laittaisi tolla. Syttyykö se? Nostaa ensiksi ylös. Noin, joo, nostaa Ensin ylös. nostaa ylös. No ylös! Sitten kääntää ne peukalot sisään. Sitten ottaa toisella jalalla tähän päälle. Mutta vaan toisella. Vaan tuossa on Vielä sitten vähän eteenpäin. Eteenpäin vielä. Eteenpäin. Jalka kolottaa siihen pannuun, niin sit saa lopettaa eteenpäin. Sitten. Joo. Ei kurkita yli, ei kurkita yli. Lyödät vaan nyt se peitteen sinne päälle. Vaikka noin. Noniin. Lämmin. Mutta katsotaan sitten vähän. Kuluttava kaasu. Ei kurkita sinne, nosta vaan peitettä ylemmäs, vielä ylemmäs. Ja siitä sitten tiputat sen sinne päälle. Tiputa vaan, saat sen verran pieni. Sitten kierrät sen toiselta puolelta, tuosta kurkasta kiinni ja tuot sen tänne. Ja sit sä voit nousta tohon päälle. Joo. Okei, mä laitan sen. Heitä se tuolta taivaan se kola. Noin. Laske vaan se. Nyt jo. Laske vaan. Hyvä. Nyt tää tulivedet on hella. Onks toi uuni oikein? On. Se on ihan oikein hella ja uuni. Laita leikkihella tulla. Noin. Tää meni Leikkihellä. Tee rakettimuuttereille terveisiä. Noniin. Yöpäivä, eikä kestä hampaat mennä nukkuu. Yöpäivä. Tää on maapallo. Onks toi aika? Sinne laittaa öljyt ei vettä, niin pamahtaa. Nyt Pete työntää sinne pään. Otas nyt vitsa. Tadaa! No, tänne. Kiitos. Ottakaa tonne vettä, niin se pamahtaa taivaan tuuliin. Älä, minä Oskari tunkee päätä siihen. Mä oon seuraaja. Et ota.